Okei. Me ollaan ehkä tehty tällainen pieni kierros takaisin juurille. Pari vuotta sitten mä tein tälle kanavalle mun ensimmäisen arvosteluvideon, joka oli Tupekon avarseihin liittyen. Nyt mä voin roustata kaikkia. Joten eiköhän vain aloiteta. Ja nyt 2 vuoden jälkeen on aika part 2. Ja en ollut vieläkään tän kaalan punaisella matolla. Ehkä mun pitää manifestoida, että ensi kerralla kun Tupekon avarsit järjestetään, niin mä olen myös siellä. Mä olen siellä haastattelemassa ihmisiä. Mä olen siellä sleijaamassa. Mun squishmallows on myös vähän lisääntynyt. Ei sillä tapaa, vaan on tullut lisäystä joukkoon. Mulla on juhannuksen synttärit ja mä toivoin Pokemon Squishmallows lahjaksi. Ja mä sain jo yhden sellaisen, joten mä toivon, että mä saan lisäystä myös joukkoon. Kaikille mun ystäville vaan tiedoksi, jotka katsoo tätä videota. Mä oon obsessoitunut itse tehtyyn jäälatteen. Mä oon aina ollut se tyyppi, joka on silleen kuuma kahvi, best. En oo tykännyt yhtään jääkahvista, mut nyt mä oon alkanut tekemään tätä itse kotona. I love it. Eiköhän vaan mennä arvostelemaan näitä Tupekon avarsluukkeja. Mulla on täällä tietokone. Haloo, voitko fokusta minua? Mulla on täällä tietokone ja luukit, mitä mä aion nyt arvostella. No niin. Jees, hyvä. Ensimmäisenä täällä on Ella Kangasalustan Tupekon avarsluukki. Itse asiassa Ella laittoi hänen IGC:nsä silleen mekkovaihtoehto, mikä näistä olisi paras tonne gaalaan. Ja tää mekko, mikä hänellä on päällänsä, niin olisi just ollut se munkin valinta. Mä jopa laitoin Ellalle viestiä DM:siin, että mun mielestä toi on paras vaihtoehto, ota se. Tää on hyvä tapaa erottuva, tää on second hand löytö, mikä on aina plussaa, we love it. Ja tää just silleen tuo Ellan persoonaa esiin ja mun mielestä täydellisesti mätsää just hänelle. Tosi tällainen helinäkeijumainen luukki, mut silleen ainut, mitä mä tässä tavallaan muuttaisin, ois noi kengät. Ja vois olla enemmän ehkä sellaiset kermasemmat, jollain tapaa off-whiteit, jotain muuta kuin ihan tollaset vitivalkoiset, koska ne on vaan liian valkoiset. Mut silleen overall mä antaisin tälle lookille about 4,5/5. Siis tämä on se, mitä mä odotan miesoletetuilta henkilöiltä punaisilla matoilla. Tämä koko luukki on täydellisyyttä. Tää on jopa sellainen luukki, minkä mä näkisin itsenikin päällä. En ehkä sleijaisi yhtä huolella, mitä hän, jos toi asuisi mun päällä, mut silleen näkisin kuitenkin itseni päällä, mikä on aina silleen plussaa, koska se kertoo siitä, että mä tykkään erittäin paljon jostain luukista. Mä rakastan tota korsettimaista yläosaa ja tota istuvuutta. Noi housut on myös erittäin makeet sekä toi baggy. Kaikki silleen pängää erittäin huolella tässä, niin mä antaisin jopa 5/5. Siis viime asujan arvosteluvideosta, eli Emma Kaalan luukkearvostelusta, mä huomasin sen, että oikeesti ihmiset katsoo mun videoita, ihmiset oikeesti seuraa näitä, ja jopa stylistit voi nähdä näitä videoita. Mä sain siis DM-viesti Ropparin stylistilta. Joo, kuulette aivan oikein. Ropparin stylisti laittoi mulle DM-viestiä. Ja siis laittoi erittäin ihanan DM-viestin, mutta sen jälkeen mä oon ollut jotenkin silleen, että damn, ihmiset oikeesti kattoo mun videoita ja silleen tollaset coolit tyypit oikeesti voi nähdä näitä. Ja sit minä arvostelen täällä ihmisten luukkeja silleen hyvä, et osaan ne stylata itteenkään. Eli jos oot Joona Helmanin stylisti ja katsot tätä videota just tällä hetkellä, niin mä haluan, että sä et ota tätä mitenkään pahalla, vaan kritiikin omaisesti. Ja edelleenkin joo, mä en oo ite mikään stylisti, mut mä en ite henkilökohtaisesti tykkää tästä fitistä millään tapaa. Tää koko luukki, too much going on. Tää vaan näyttää tosi paljon siltä, että kaikki on vaan yritetty heittää yhteen ja oltu silleen, että kyllä tää toimii. Vaikka loppupeleissä se ei toimi. Se ei todellakaan toimi. Mus ja tässä Joona Helmanin luukissa on kyllä vähän samaa vivaa tällä hetkellä. Ainoastaan tää hui, ei yhtään mitään muuta. Siis Joonalla on tässä hui päässä, lasi naamas ja tähtiä tässä yläosassa. Ja tuossa on solmio, jossa on viesti ja mä en yhtään tykkää siitä, minkälaisella tavallaan fontilla toi on tehty. Se näyttää vähän siltä, että joku 5-vuotias ois vaan, tiedättekö, sellaisella glitterliimalla tehnyt noi kirjaimet tohon. Siinä noi kengäkki on tosi statement ja
Tyyliin tuossa lantiollakin on jotain vaatetta köytettynä. En tiedä. Silleen mä en tiedä mitä tässä pitäisi katsoa, koska tässä on vaan liikaa katsottavaa. Mun mielestä tää alaosa on kiva, mutta tosta yläosasta pitäisi oikeasti poistaa jotain. Siinä on vaan liikaa asioita laitettu yhteen. Mä antaisin sellaiset 2/5, koska no mä tykkään tähdistä. Ja noi bootsit on kivat. Sitten mennään Helmi ja Ellan luukkiin. Ja näähän on silleen tosi söpöt luukit. Ja samalla nämä on erittäin trendikkäät myöskin. Koska kaikki mitä näissä tapahtuu on erittäin in tällä hetkellä. Esimerkiksi pitsi, se että mekko kautta hame yhdistetään housujen kanssa. Ja tällaiset isot ristikorut. Mä itse stylaisin Hellan. Wow, Hella. Siis Ellan hiukset eri laille. Mä jättäisin vaikka hiukset auki, lisäisin jonkun statement-korun tähän. Ja vaikka mä tykkään tosi simppeleistä luukeista ja tavallaan vähän ehkä pelkistetyistä, niin mun mielestä tää on vähän liian simppeli ja pelkistetty. Tää on silleen pohjana hyvä, mutta mä haluaisin tähän jotain spicy. Tää on ehkä vähän silleen liian valkoinen ja liian bläh. Mut Helmin luukista mä silleen tykkään. Mä en oikeastaan muuttais siinä yhtään mitään. Mä antaisin näille silleen yhteisarvosanaksi 3,5/5. Sitten mennään toiseen tällaiseen erittäin hyvään esimerkkiin siitä, mitä mä haluan nähdä lisää mies oletetuilta punasilmatoilla. Koska siis tää, miten Sergei kannattelee tätä luukkia yllänsä, niin mä tykkään tosi paljon tuosta korsettiyksityiskohdasta ja kuinka se mätsää noihin kenkiin. Ja tässäkin just nähdään isompaa tällaista ristikorua, mikä on tosi kiva lisätä erittäin kropatun kauluspaidan kanssa. Mä antaisin tälle 5/5. Kyllä kuulit aivan oikein. Annan taas uudet 5/5. Kun mä kuulin, että Valtteri Samperi voitti vuoden kauneusvaikuttajapalkinnon, niin mä melkein itkin. Siis oikeesti mä oon seurannut Valtteria jostain 2015 vuodesta saakka tyyliin. Ja hän on oikeesti sellainen suomalainen kauneusvaikuttaja, joka oikeesti ansaitsee tuon pystin. Silleen mä tykkään tosi paljon Valtterin kontentista itsessään ja siitä mitä hän on ihmisenä. Ja mä oon hänet silleen, no kunnolla mä oon hänet tavannut tyyliin kerran, mutta se, että hän on ihmisenä täysin samanlainen somessa, mitä tälleen naamatusten in real life, niin se on jotain niin ihanaa, koska kaikki ihmiset ei ole todellakaan samanlaisia täällä somen ihmeellisessä maailmassa, mitä he ovat oikeesti. Valtteri kyllä ansaitsi sen pystin erittäin huolella. Mutta mitä tähän itse luukkiin tulee, niin mun on vaan sanottava, että slay. Slay ja slay. Toi muoto ja materiaali, love it, 5/5. Mennään vikaan luukkiin, mikä on Pinkku Pinskun luukki. Tämä oli ehdottomasti illan paras luukki. Kaikki nämä röyhelöt, toi värivalinta, nämä viuhkakynnet. Oikeesti damn. Nyt kun mä kuvaan tätä videota, niin Tupeko Avartseista on varmaan 3 viikkoa. Ja mä vieläkin katon tätä luukkia silleen, joo. Ei täällä oikeesti voi antaa muuta kuin 5/5. 100/5. Mutta tässä oli tää video. Toivottavasti tästä ei tullut jotenkin tosi lyhyttä ja tylsää. Mulla oli ehkä vähän sellainen fiilis, että mun on pakko saada tää video alta pois. Vähän infotietoa liittyen tulevaisuuteen. Tämän viikon lauantaina on Yle X Poppi, missä mä olen summerilaisten kanssa. Eli jos sä oot mestoilla, niin todellakin tule moikkaamaan nyt 1.6. lauantaina. Toinen asia on myös se, että mut voi löytää ensi viikon loppuna, eli 8.6. UX-festareilta, jotka pidetään Helsingissä. Ne on K18, mutta ne on ilmaiset. Siellä esiintyy esimerkiksi Yrjänä, Baby Blue, Artema. Ja kolmantena asiana on se, että mä tuun tässä lähiaikoina kuvaamaan sellaisen arvosteluvideon, missä mä arvostelen teidän, eli mun seuraajien
valmistujaisluukkeja kautta päättäriluukkeja. Ei kai tässä muuta. Kiitos kun katsoit tämän videon, toivottavasti tykkäsit. Ja nähdään sitten seuraavien videoiden parissa. Multa on tulossa erittäin paljon kontenttia nyt kesän aikana. Vlogeja, arvosteluvideoita, sun muuta kaikkea. Ja kannattaa myös tsekata kaikki mun somet läpi sekä Yle Summeri läpi. Sinne mä tuun tekemään tosi paljon myös tänä kesänä kontenttia, joten mahtavaa.